voi herra, mun drö. Ismo! Ismo! Kuulit sä? Mitä? Joku kolahti. No ei kai. Kyllä! Resis posse. Voi saakeli tätä elämää! Mitä helvetti? Olenhan minä kuule. Perhana! Kristo, mä tiesin Seppo, että sulla hoksottimet pelaa. Mitä helkkaria? Ole hyvä ja poistu. Anteeksi. Koulu. Yeah. Tää koulu aika se saa, mitä haluaa, kun koulussa ihan kiva ollaan. Täällä saa kaiken miettimistä, mikä täällä aikasi on aivan miettimistä. Tää elämä saa kaiken iloisuuden, joka koulupäivänä on aivan mukavaa. Ja tää elämä saa kaiken koulussa miettimään, mikä aika saa täällä miettimään. Kaveruus on tärkeää, ei sitä unohda. Hiljaa! Unohda, kukaan voi. Kun ystävyys taas tulee eteenpäin, kavereitamme aina tarvitsemme. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Resis posse, resis posse, resis posse, resis posse. Mitä helkkaria? Koulu, jee. Tää koulu aika se saa, mitä haluaa, kun koulussa ihan kiva olla. Ja nyt turpo kiinni. Ja kyllä helpotti. Koulussa ihan kiva ollaan, ja täällä saa kaiken miettimistä. Sinne meni!